harmaata päivää. Ettepä ikinä arvaa. Arvaa tuota, mikä on meikäläisellä meininki. Kiinnittelen tätä videontekovälinettä tähän kojeen lauttaan, mutta missäpä ollaan ja mikä maa? Ette voi arvata, että olen kaupan kautta menossa töistä kotiin. Oliko yllätys? Oikein jyrisivälle tielle. Ei ole vielä ihan sohjoontunut. Aste on lämmintä. Mutta kyllä se siitä vielä sohjoksi muuttuu. Niin se on tuota... Ei liene kenellekään yllätys, että työviikko on taputeltu ja viimeinen töistä kotiin paluu tälle viikkoon toivottavasti. Pitäis olla vapaa viikonloppu. Jos nyt ei kuorohommia lasketa. Samanlaisia harmaita päiviä ollut. Välillä vähän niin kuin luppailee lumissa, että, mutta muutamat huitaleet ei. Varmaan jos 2 senttiä koko viikolla yhteensä, niin mutta kyllähän sitä tulikin tämänkin viikon eestä silloin viime viikon loppupuolella. Ihan tavanomainen viikko. En oo nyt jaksanut, joutanut videoita tekemään. Ei mitään erikoista ole ollutkaan. Olen laittanut välillä ruokakin, tein sitä kukkakaali, parsakaali, uunimuokaa ja varmaan otin tarvikkeita, niin teen varmaan nytkin, vaan on kukkakaalit kalliita, pienet semmoset, vähän meikäläisen nyrkistä isommat, hyvin vähän vaan, mulla on iso nyrkki, mutta silti aika pienet, niin melkein 2 euroa kappale. Elikkä kysyykö minkä maalaisia, en edes kahtonut, arvelin vaan, että otan vaan. Ja no parsakaalit oli ihan samanlaisia muoviin pakattuja niin kuin yleensä aina. En muista sen hintaa. Mitäs nää muuta tällä viikolla? Näkkileivän teko on ollut mielessä. Piti oikeastaan viikollakin tehdä, mutta se nyt sitten vasta vaan jäi. No, rinkeliä en tiedä nyt. En nyt voi sanoa, että on kyllästynyt, hyviähän ne on, mutta vietähän nyt vähän rinkeliteosta taukoa. Seuraavan kerran kun teen, niin teen sitten vielä vähän isompia. Oikeastaan aika paljon, melkein 2 kertaa samaan kokoisia, mikä nyt viimeksi tuli, jos meinaa tehdä niin kuin oikein semmosia täytettyjä. Mutta kyllähän nuo on, kyllä minä en määrä ole niitä syönyt. Halkassu ja pannut oivariinia ja sitten juustoa, kinkkua. Milloin mitäkin salaatinlehteen on sattunut olemaan. Ja sitten tuota... ehkä tähän leiponut mitään, mutta nyt otin kyllä, että nyt tämän viikon lopun ohjelmassa olisi se näkkileivän teko. Se on kyllä hyvää kotitekoinen näkkileipä ja sitten se säilyy ihan siltään kuivassa komerossa pitää, niin paperipussiin pakattuna olisi varmaan ihan paras, mutta ihan siltäänkin asti, jos pistää vaan vaikka talouspaperin päälle.
päälle, että ei tota, jos nyt ei nyt kuivakomerossa mitään pölyjä ole, mutta jos nyt haluaa, että ei tykkää ihan avonaisena pitää. Minä olen pitänyt kyllä ihan kulho on pilkkonut niitä ja avonaisena pitänyt. Minä olen tehnyt sille, että levin paperin päälle uunipellille levyn taikinapyörällä sen siinä niin kuin jaotellut suurin piirtein, että paremminhan loksahtaa sitten semmosiksi minkälaisiksi haluaa, suorakaiteen muotoiseksi tai neliöksi tai ympyräksikin, mutta ei mulla ole ympyrää muottia. Semmonen joulutorttu muotti oli ennen vanhaan pyöreä, niin sillä saisi pyöreitä näkkileipiä. Ja sitten toinen, minkä teen, niin nyt tekee taas joku kommenteissa, kun mainitti vai oliko se Facebookin päivitys vai mikä, että on tehnyt savukalaa, piirakkaa, savulohipiirakkaa, niin minun rupesi niin kaivelemaan. Joka päivä pyörinyt mielessä, että kyllä tekisi mieli tehdä ja nyt minä sitten teen. Oh, minä silloin tällä aina tehnytkin, mutta nyt tehdään taas. Sitten otin vähän broileria ja että jos viikonloppuna tekee ruokaa broilerista tai sitten tekee vaikka sunnuntaina sille, että saa alkuviikosta taas sille jotain broileriin vataa. Otin noita valmiita suikaleita, niin. Mutta mitä sitä tällä viikolla? Joo! Nyt muistan, mistä piti sanoa. Meinasin jo viikolla tehdä videon, niin on erilaisia kevään merkkejä jo ihmiset eri puolilla havainneet, niin minäkin havaitsin, oliko se peräti maanantai vai tiistai, kun meni töistä, niin murukissa on ilmestynyt pihaan. Se on selvä kevään merkki. Ja sitten kun olikin murulle yllätys tämä lissukoiran uusi tuttavuus, niin entinen koira Veronikahan oli semmonen, että päinvastoin juoksi karkuun, kun näki murun. Ei sitten enää, mutta ei ollut hirveän kiinnostunutkaan. Niin sitten tämä lissukoirahan sitten puolustaa reviiriä, niin lissukoira on ajanut murun mäkkeen monta kertaa. Minä ihmettelinkin silloin, minähän taisin jo, sanoinkohan minä viikonloppuna jollain videolla, että onkohan sille tuota lissulle juoksuaika tulossa, kun haisteli jälkiä, mutta se on jo murukissa silloin pyörinyt pihassa varmaan pakkasten mentyä, niin heti kun rupesi leudottamaan, niin sitä varmaan lissu haisteli. Mutta nyt sen näköhavaintokin saatiin tällä viikolla ja Jessen kanssahan se taas kuleksii niin kuin aikaisemminkin. Uudet seuraajat, ketkä ei ole tienneet, niin tästä murukissasta, niin se on semmonen, siinä aika lähellä meitä asuu leikkaamaton tyttökissa, joka viihtyy reissukka meidän pihassa, kun meillä on poikakissa, mutta kun minun poikakissat on molemmat leikattu, ja niin ei niistä hänelle sitä ehkä iloa ole, mitä hän haluaisi, mutta muuten onhan nyt leikkikaveri, ja Jesse varsinkin, joka on niin sosiaalinen ja ystävällinen kaikille, ei Jesse kenellekään tie pahaa, niin sen kanssa varmaan päivät viettävät aikaa. Ja mutta lissukoira antaa läheyt näköjään. Ei mitenkään pahasti, että kiinni kävisi tai muuta semmoista, ei tokikaan. Mutta juoksuttaa hyvästi, kun ihan huvittaa. Kyllä ne on ne eläimetkin. Osso olla hauskoja ja vähemmän hauskoja niin kuin ihmisetkin. Aina välillä pitää nauraa ja välillä ei tiedä itkisikö vai nauras, mutta eikö ihanaa tää jurina? Ei oo nyt, ei sitä tärisytä, kun eilenkin vielä lauluharjoituksesta ajoin illalla kotiin, niin tärisyttiin valtavasti, kun kaikki nuo vanteet ja kaikki mahdolliset paikat tuolla renkaissa ja lokasuojissa ja vanteissa niin täynnä lunta, niin sitten tärisytti ihan niinku olis tota epätasapainossa. Mutta ne on karissu ja yön aikana autotallissa sen verran kuitenkin se lämpö laskeutuu, kun auto ajaa talliin. Niin ei tänä aamunakaan enää ravisuttanut ja sitten
aina sitten lopullisesti, kun tietokoneet lähtee, niin muutetaan. Ja on pölyä ja tavarat pakattuna jo muuttolaatikoihin ja suurin piirtein kaikki, mitkä vaan pystyy. Nytkin vielä tyhjensi omaa huonetta, että olin melkein puoli kolme läksi töistä. Ihan sitä varten, että maanantai-aamuna kun tullut muuttoauto, niin sitten jääpi maanantai-aamulle enää ihan pakolliset tietokone, että en voi. Mitenköhän se käypi, kun tietokoneiden siirto on vasta 9.30. No, minun pitää vanha työpöytä ja jättää vielä sitä viime tinkkaan, kun on tehtävä koko ajan töitä siihen asti, niin kunnes sitten piuhat irti ja kytkevät uuteen paikkaan. Mutta kyllä siitä selvitään niin. Laskeskeltiin tuossa, että ei se ole kuin 5 tai 6 muuto. Seitsemän vuoden sisällä. Mitenkäs minä olen nyt ollut? 17 tulin keväällä. Olisiko ollut toukokuussa? 7 vuotta. 5 muuttoa. Tai 5 toimistoa siis. Muuttoja on 1, 2, 3. Tarisevää mummoa, ei tarvitse tuota tarisevää tietä kahtaa.
En tiedä kumpi oli parempi. Mutta jäi se vielä sanomatta, että kuorohommissa ollaan sunnuntaina Kaavin kirkossa. Se on ainakin koneemman. Kyllä ahkerasti polkee. Mulla oli aikoinaan polkupyörä, niin siinä oli ketjut. Oli ehkä nastarenkaillakin. Mutta ihan silloin Kiiskisillan polkupyöräliikkeen aikaan Juankoskella tuli jossain muisteltua. Niin silloin oli sellainen, taisi olla ihan ensimmäisiä minun omia polkupyöriä, niin siinä oli semmoset ketjut, ei ne ihan tavallaan niin kuin ketjut ollut, mutta semmoset niin kuin liitetty semmosista metallipaloista. Ei ne ollut hyvät. Siis kyllä ei luistanut, mutta kyllä ne sen hommansa ajoi, mutta ei ne oikein pysynyt. Ja sitten no nastat. Nastat polkupyörässä on ihan hyvä. Sehän ei oo uusi keksintö. Mutta Kaavin kirkossa sunnuntaina ollaan kuoronkansa laulamassa. Ellei tuu mitään siis nytten, ettei sairasperumisia, jos tulloo tarpeeksi, niin eihän sitä sitten pitää perua kuoron esiintyminen, mutta ainakin nyt näillä näkymin on suunnitelmissa ja näkyyhän tuo lehdessäkin oleva maininta. Aina välillä vieraillaan. Ihan mukava on mennä. On aika monessa kirkossa ollut laulamassa vielä. Rautavaaralla on käyty Juankosken kuoron kanssa Nilsiässä. Tietysti se Muuruvesi Juankoski aina vuorotelle vaiheltiin. Kaavillakin on käyty Juankosken kuoronkin kanssa. Semmoista savottaa on sitten. Menee melkein koko sunnuntai, kun sitten tullaan aamulla mennään Kaaville ja iltapäivällä tullaan Tuusniemen kirkkoon vielä. Mutta semmoista se on. Välillä joutuu uhraamaan vapaa-aikaisia. Eihän tuon tuonno asia ole on kuitenkin niin kuin pyhälle sanalle niin sanotusti uhraa vapaa-aikaisia. Kyllä ne huonomminkin voi viikonloppuunsa viettää. Mutta jatketaanhan matko. Mä annoin Lissulle uuden nimen. Se on ripeäjalkainen perhoskoira. Voisihan se olla ripeäjalkainen perhonen, kun se oli niin ihana nimitys se perhonen. Niin kun hän on niin perhonen. Niin perhoskoira. Ei ole vielä tullut lumeet alas. Ei ole tullut tuolta autotallin katolta eikä puuliiterin katolta eikä talon katolta. Ihan kohta siltään puttuu tuolta tien puolelta, mutta ei ole tästä vielä. Sinne semmoinen 30 senttiä uutta lunta satanut jo sen jälkeen, kun viimeksi puottivat ja putosivat. Minnekin se minun perhonen hävisi? Haistelu omia jälkiä. Vai onko muru käynyt? Ei ole nyt ainakaan näkynyt, ei illalla eikä tänä aamuna. Tuolla on muuten unohtunut ulkosaunan terassille se valaistu poro pikkunen, mistä otin kyllä koskettimen irti. Miltähän näyttäisi, jos laittaisi koskettimen seinään? Loistaisiko se sieltä nietosten läpi? Varmaan. On kyllä kiva, kun on leutoa. Pikkulinutkin tykkää. Ei tarvi pakkosessa paleltua. Lähetäänkö sisälle? Jesse meni sisälle, kun myö tultiin ulos. Kauppakassit on verannalla vielä purkamata. Lähetäänkö purkamaan? Niin, pikkunen koira. Niin pieni. Hyvin pieni. Sano kameralle heippa.
Heippa. Lähdetään purkamaan kauppakassit ja mietitään, mitä sitten tehtäisiin. Mitä tulit ihan likelle? Ihan likelle tulit, pikkunen.